Meillä on täällä yksi pieni ystävä kuljeskelemassa täällä lavalla, nimittäin... saanko esitellä Kie von Herzen? Tule nyt tänne etuviiviin. Oletko sen verran hyvä ystävä? Me ollaan tekemässä tämmöstä musiikkivideoa tähän Your Forgiveness-lauluun. Ja saisinko itse asiassa pyytää, että kaikki salissa nousisivat ylös? Ja me saadaan semmonen hieno kuva sitä videoa varten, missä kaikilla on kädet ylhäällä. Mun pitäisi laskea 3. Ja sit me aloitetaan siitä se biisi, eikö se mahtavaa? 1, 2, 3!